Jäähyväiset. 1. luku. Lomaa odotellessa. Emma nautti lämpimästä auringonvalosta kasvoillaan. Oli ihanaa ratsastaa hiljaisella metsäpolulla. Ei autoja, ei ihmisiä. Vain hän ja Troija. Hänen kaunis kullanruskea liinakkonsa, jota hän rakasti enemmän kuin mitään tässä maailmassa. Ruunan kermanvaalea harja loisti auringonvalossa. Hän kumartui silittämään hevosen kaulaa ja ajatteli, että hän voisi ratketa onnesta. Samassa odottamaton ääni säikäytti hänet. Emma tiesi vaistomaisesti olevansa vaarassa. Jo ennen kuin pensaikosta pelmahti esiin pitkän huiskea hahmo, joka tukki heidän tiensä. Emma kivettyi kauhusta, mutta yritti kuitenkin kääntää hevosensa ja lähteä karkuun. Mutta liian myöhään. Heidän taakseen oli ilmestynyt joku toinen muukalainen. Juoksuaskeleet lähestyivät. Seuraavassa silmänräpäyksessä hänet kiskaistiin alas hevosen selästä. Emma ponnahti sängystä ja tukahdutti hätähuudon. He jahtasivat häntä taas. He olivat palanneet. Hänen olisi päästävä pois ennen kuin olisi myöhäistä. Hänen täytyisi... Vähitellen Emma tajusi, että kaikki oli ollut pelkkää unta. Hän kyyristeli lattialla omassa huoneessaan. Kukaan ei jahdannut häntä. Hän oli turvassa. Emma veti syvään henkeä ja huokaisi kauttaaltaan täristen. Sitten hän kömpi ylös ja pujahti ihanan lämpimään sänkyynsä. Pelottava uni sai hänet tutisemaan, sillä se oli ollut erilainen kuin se painajainen, jota hän yleensä näki. Tätä unta Emma ei ollut nähnyt pitkään aikaan, moneen kuukauteen. Aikoinaan, sen kauhistuttavan kokemuksen jälkeen, painajaiset olivat piinanneet häntä tämän tästä, mutta kun he olivat muuttaneet kaupunkiin, unet olivat jättäneet hänet rauhaan. Tai niin hän oli kuvitellut tähän asti. Emma pyyhkäisi hiussuortuvan pois kasvoiltaan. Painajaiset johtuivat kidnappauksesta, josta oli kulunut jo yli vuosi. Yleensä hän ratsasti unessa Troijalla, vaikka kauheat tapahtumat eivät olleet edenneet sillä lailla. Roistot olivat erehtyneet luulemaan häntä uhrikseen, sillaksi, koska hän oli ratsastanut sillan hevosella, Gullalla. Emma ei halunnut nyt muistella kauhun hetkiä. Tapahtunut oli historiaa, menneen talven lumia. Siitä hän oli jo kuukausia. Kidnappaajat olivat olleet ilmeisesti jonkin mafian tapaisen jengin hämäräveikkoja. He olivat aikoneet kiristää sillan isältä todistusaineistoa, jota hänellä sattumalta oli heitä vastaan. Mutta nyt äijät viruivat vankilassa, eivätkä pääsisi vapaalle jalalle vuosikausiin. Ihan oikein niille hyypiöille, Emma ajatteli. Miesten ajatteleminenkin puistatti häntä. Hänen elämänsä oli ollut silloin hiuskarvan varassa. Emma sytytti yölamppuun valon ja rauhoittui. Hän tuijotti sängyn vieressä olevaa seinää. Suurta valokuvaa Troijasta hädintuskin erotti hämärässä. Mutta Emma muisti kyllä ilman sitäkin, miltä hevonen näytti. Vielä 2 päivää, ja sitten hän lähtisi sillan luo viikon lomalle. Emma hymyili. Hän eli onnellisia aikoja. Niin onnellisia, että sitä oli vaikea käsittää todeksi. Ensinnäkin hän pääsisi pitkästä aikaa tapaamaan parasta ystäväänsä Sillaa. Ja toiseksi, hän ei palaisi lomalta kotiin yksin. Hän toisi Troijan mukanaan. Troija oli Emman entinen vuokrahevonen. Hän oli hoitanut sitä 2 vuotta, kun hänen perheensä oli asunut maalla. Nyt hän saisi hevosen ikiomakseen. Emman oli vieläkin vaikea uskoa sitä.
Hän oli pelännyt sitä päivää, kun hänen täytyisi muuttaa kaupunkiin ja luovuttaa Troja takaisin omistajalleen. Mutta sitten oli tapahtunut maailman mahtavin yhteensattuma. Trojan omistaja oli päättänyt myydä hevosen. Olen saanut opintoni päätökseen ja muutan takaisin kotiseudulle. Mutta minulla ei silti ole aikaa huolehtia Trojasta, oli omistaja sanonut. Sain työpaikan, jossa täytyy matkustella paljon. Troja ansaitsee parempaa. Se tarvitsee omistajan, jolla on aikaa sille joka päivä. Emman vanhemmat tiesivät, kuinka paljon heidän tyttärensä rakasti kaunista, kilttiä hevosta. He tutkivat juurta jaksaen, voisiko hevosen tuoda johonkin talliin kaupungin lähellä. Tallipaikan löytäminen tuntui olevan kiven alla, mutta sitten eräänä päivänä. Emma sulki silmänsä muistellessaan tilannetta. Isä oli tullut kotiin yliopistolta, jossa hän teki tutkijan töitä. Hänen kasvonsa olivat loistaneet. Erään kollegani veli rakentaa uutta tallia, Kari sanoi innoissaan. Se on 5 vaille valmis, ja he laittavat muutaman karsinoista vuokralle. Kävin jo siellä allekirjoittamassa sopimuksen. Matkakaan ei ole pitkä. Veikkaisin, että polkupyörällä sen ajaa 10 minuutissa. Isän optimistiset arviot ajankäytöstä olivat Emmalle erittäin tuttuja. Hän laskeskeli, että pyöräilyyn kuluisi aikaa vähintään tuplasti, mutta ei se mitään. Hän kietoi kädet isän ympärille ja rutisti niin lujaa, että tämä aneli armoa. Jätä sentään muutama kylkiluu ehjäksi, isä vaikersi. Emma irrotti otteensa ja juoksi hakemaan kännykkänsä. Hänen olisi heti tekstattava hyvät uutiset sillalle. Etkö kuitenkin kertoisi ensin Trojan omistajalle? Kari kysyi. Häntä varmaan kiinnostaa kuulla, että asiat on vihdoinkin saatu järjestykseen. Emma nyökkäsi. Totta kai ilmoitan hänellekin, mutta sillä on paras kaverini, joten haluan, että hän kuulee ensimmäisenä. Muistathan laittaa sitten viestiä äidillekin. Hän on nyt seudulla, jossa ei ole kenttää. No joo, Emma hymyili isälleen, jotta ei olisi vaikuttanut tylyltä. Olisin muistanut äidin ihan itsekin, kiitos vain. Emman äiti työskenteli Lääkärit ilman rajoja -järjestössä ja tällä hetkellä hän oli Indonesiassa. Hän palaisi kotiin suunnilleen kuukauden kuluttua. Emma tiesi äidin tekevän erittäin tärkeää työtä, mutta hän oli huolissaan, kun tämä matkusti maan ääriin, yleensä jonnekin nälänhädän tai muun tragedian keskelle. Oli aina mukavaa, kun tiesi hänen palaavan pian kotiin. Isä nauratti. Taidan joskus olla oikea kana-emo. Kot, motkon. Iskä hei, et sinä niin paha ole, Emma sanoi. Etenkin, koska toit kotiin karsinan vuokrasopimuksen. Kun asiaa oikein ajattelee, isä, niin olet ihan jees. Kiitos, Muru. Se oli kiltisti sanottu. Kari käveli keittiöön. Mutta nyt kuolen nälkään. Mikä täällä tuoksuu näin hyvältä? Lasagne, sen pitäisi olla valmista. Emma naputteli tekstiviestin nopeasti loppuun ja lähetti sen. Sitten hän seurasi isänsä keittiöön. Hän laati jo malttamattomana suunnitelmia, jotka hän toteuttaisi aloitettuaan uuden elämän hevosen omistajana. Emma palasi haukotellen nykyhetkeen. Hän venytteli ja riemu kupli rinnassa. Trojan tuleva talli oli valmis. Emma oli käynyt siellä useasti. Hän oli seurannut kärsimättömästi rakennusurakan viimeistelyä. Hänen mielestään työt olivat kestäneet kauan, mutta lopputulos näytti kieltämättä hyvältä. Talli oli viihtyisä, karsinat valoisat ja tilavat. Troja jäisi luultavasti kaipaamaan sillan gullahevosta, jonka kanssa se oli jakanut laitumen siitä lähtien, kun siitä oli tullut virallisesti Emman hevonen. Mutta Emma luotti siihen, että Troja ihastuisi uuteen kotiinsa ja uusiin tallikavereihinsa tuota pikaa. Seudulla oli myös tosi mukavia ratsastuspolkuja. Hän kuvitteli jo, miten he nelistäisivät tallin läheisillä niityillä.
Olen maailman onnekkain ihminen. Emma ajatteli ja hymyili onnellisena. Voisiko elämä olla ihanampaa?